Mut se mua pelottaa, ettei mun tuet katkee sitten, koska Sossun tuet sitten voivat siinä katketa. Tai mä en tiedä mitä mieltä ne on, kun Jyväskylässä asiat sujuu paljon paremmin kuin täällä Turussa. Ja tää tapahtui siis siksi, että mä tulin tänne pajalle ihan ilman työkkärin jeesiä tai mitään tällaista, että halusin elämänmuutosta. Mä olin vuoden työttömänä, niin enhän mä jaksa sellaista elämää elää. Ja mä olen nyt tosi tyytyväinen siihen. Sitten mä oon päässyt tänne pajalle ja semmoista.